Moro! Perjantai-päivä ja arska möllöttää pihalla ja äijä mököttää sisällä. Kesä on alkanut. Kesä 2017 ja keväällä 2014 meikäläinen aloitteli höyryttelyn ja tällä tiellä ollaan edelleenkin. Silloin aloitin ekotikulla. Sitten ostin Typhoonin, ja yksi asiahan ekotikkuja, mutta CE4 ja Typhoonia yhdistää, eli MTL, eli poskesta keuhkoon tapahtuva toimenpide, eli vähän samalla lailla kuin polttelin tupakan paskaakin aikana, niin samalla periaatteella toimii MTL-tankit, niin kuin oli täyttä höyryä päälle osio ykkösessäkin MTL-tankki Digiflavorin sireeni, niin on myös tässä osiossa. Eli Cthulhu MTL RTA. Eli kyseessä on MTL-tankki itse ja uudelleen rakennettava tankkiatomisaattori. Eli mä oon tykästynyt noihin MTL-tankkeihin taas, eli niin tietyllä tapaa ympyrä on sulkeutumassa höyryttelyn osalta ja kaiken näköisiä tankkeja ja myllyjä tässä välissä on ollut, mutta vähän toi MTL on taas niinku palannut meikäläisen elämään aika vahvasti. Mutta mennään tuonne pöydän pintaan ja katsotaan, miltä näyttää Cthulhu MTL RTA ja väkärellään siihen setupia. Katsellaan, mitä mieltä mä sitä oon, ja tullaan yläkertaan ja höpötellään ja katsotaan, suivaannuko mä taas tämän osion lopussa, mutta se on sen ajan murhe. En ainakaan tällä hetkellä ole kauhean suivaantuneessa tilassa, että saas nähdä. Mutta mennään pöydän pintaan ja katsotaan, miltä näyttää Cthulhu MTL RTA. Okei, eli Cthulhu MTL RTA saapuu näpsäkässä muovisessa lodiussa, ja päällä kaikki olennainen, takana sisällysluetteloa, muun muassa käy ilmi tankin kapasiteetti, eli 3 milliä mahtuu juissia koneistoon, ja kansi auki, itse tankki, ja mukana on varalasi, hienoa, varatippi, hellyttävän punainen, hieman vaiporempi kuin laitteessa kiinni oleva musta, eli pienemmällä holesnajalla ja isommalla holesnajalla ja varaosa pussukkaa ja legendaarinen sininen ristipääruuvari. Tähän palataan vielä setuppivaiheessa. Eli itse tankki. Meikäläisellä tää tuli rosterisen värisenä. Toki on saatavilla myös mustana. Pohjasta nähdään Cthulhu MTL RTA-tekstiä, imuilman säätörinkula molemmin puolin, näin. Ja täällä on stopparit molemmissa ääripäissä, ja kun tätä pyöritetään, niin saadaan itse dekki esiin sieltä. Höyrykammio, hyvin matala ja pieni höyrykammio, edesauttaa maun tuottoa. Tippi, 510 tippi, toki saat vaihtaa tähän ihan minkälaisen tipin, lempparitipin, mistä itse tykkäät. Ja melko pieni höyryputken reikä siellä, mistä ilma tulee. Eli kyseessä on tosiaan MTL-tankki, niin ilmalla ei
ole suurta osuutta asiaa toiminnan suhteen. Päältä täytettävä ja tästä ruuvaamalla paljastuu todella suuret täyttöslotit toisesta neste sisään, ilma ulos. Siinä näkyy höyryputkikin vielä. Ja tämäkin varmasti purkautuu, mutta en lähde ehdon tahroin rikkoon, mutta puhdistusta varten purkaantuu myös lasitankki siitä. Mutta sitten itse dekkiosasto ja erittäin tutun näköinen dekki kyseessä, eli ihan perus Keifan tyyppinen dekki ja käytännössä ihan samanlainen kuin Keifan vitosen dekki. Eli langat ruuvien alta tuolta sisään ja keskeltä tulee ilma koilille. Ja nesteen syöttö tapahtuu tuolta sivuista, eli pumpulia tonne slotteihin ja imee nesteen tuolta kyljestä sitten vikeille, eli pumpuleille. Mutta hyvin simpsakka dekki kyseessä. Ja erittäin helppo rakenneltava, jotenka ei mitään ihmeellisyyksiä sen suhteen. Mutta tuossa keskellä toi imuilma holesnaja, eli reikä, niin täällähän on pussukassa muuten sitten näitä tämmösiä, miskä näitä nyt sanottaisi. Onko näillä ne oikein virallisia nimikkeitä näille, mutta tätähän saa tätä imuilmaa. Ensimmäinen imuilmaa niin pieneksi kuin, kartaisin nämä kaikki tähän itse asiassa. Eli siellä on tämmöisiä ilman blokkeja. Mitä nämä nyt on viralliselta nimeltään, sitä en tiedä. Eli täällä on kolme mikä on tää järjestys nyt? En. Mikä näistä on pienin? Toi on pienin. Eli kolme tämmöistä pienen pientä imuilmablokkia, niin sanotusti. Eli tässä on reikä keskellä, sikäli mikäli näkyy mitään, niin 1,2 millinen reikä. Sitten seuraavassa on 1,6 millinen reikä ja isoimmassa on 3 millinen reikä. Eli voit itse valita, kuinka tiukan imuilman haluat säätää atolle, niin näistä on para valita. 1,2 on todella tiukka imunen, joten sen mä pistän suosiolla sivuun ja lähdetään tuolla 1,6 koittaa ja käytännössä tämä 3 millinen on sitten melkein sama, että laittaa tuohon blokkia tai ei, niin siinä ei enää hirveätä eroa ole, mutta toi 1,6, sillä lähdetään sorvaan ja tämähän tulee vaan tuohon keski- tai imuilma päälle ja tässähän muuten pakkauksessa ei mukana oleko ruuvipää tai talttapää meisseli, jotenka semmoinenkin pitää hakea nyt sitten. Jälleen on valmistautuminen todella ammattimaista. Tosi ammatiksenihän mä en tätä teekään. Eli tämä blokki ruuvataan tuohon keskireikään. Ihan talttapää ruuvarilla näin.
Noin, napakasti kiinni, etäri hampaa tirvessä. Ja nyt siellä näkyy pienen pieni reikä tuossa imuilmassa. Tämä suhteellisen vähäisesti verrattuna tuohon täysin avonaiseen. Jotenka MTL tota, MTL-tankin ominaisuus on just toi, että ilma ei kierrä niin julmetusti niin kuin Supomi-tankeissa ja muissa hatchapöydä-tankeissa. Sittenhän tehdään setupia ja pistetään kamera tässä vaiheessa poikki. No niin, eli nyt meillä on väkerrelty mikrokoili 0,4 kanttaali langasta ja 2,5 milli Coilmaster Capin ympärille. Eli ihan perus tuota, mikrokoili ja jalat lähtee eri suuntiin. Näin. Ja sitten tuota, otetaan vähän zoomia, jos saataisiin jotain kameraankin jäämään. Ja laitetaan lanka. Ensimmäinen lanka tuolta. Tässä olisi tietenkin ollut hyvä joku täpi olla apuna, mutta aina ei oo. Pistetään ensimmäinen ruuvi kiinni napakasti, näpsäkästi. Ja sitten tota toinen ruuvi. Elikkä lanka ujutetaan sieltä ruuvin kannan alle. Näinkin saisi tietenkin vähän jonkun fiksumman keinon. Mitä fiksumpaa lankaa, niin sen vaikeampaahan tää on. Mulla on tää ruuvari suussa, eli sen takia tää puhekin meni tämmöseksi sekavaksi. Menes nyt. Elikkä noin, nyt saatiin riittävästi ruuvia auki ja saatiin näin näpäkästi ja napsakasti kiinni. Ja sitten taitetaan nämä langat tänne hahaloon. Tästäkin tankista löytyy nämä hahalot tuolta tolppien juuresta tai huipulta paremminkin. Sitten lankan pätkä poikki. Näin ikään. Ja kohdistetaan tuohon imuilman tai tuon reijän päälle vastus tähän tapaan. Elikkä näin. Sitten otetaan modi. Otetaan nyt vaikka tässä tapauksessa tämä Vaporesson Tarot Nano. Tämä on pieni ja sympaattinen. Huomannut tuossa kärkeen heti sanoo. Itse asiassa tässähän ei mistään tule ilmi tää halkasia. Mutta jos sen nyt väärin muistan, niin tää on 24 milliä. 24 milliä tää tanki halkasia. Mutta sekin voidaan tarkistaa. Sitten lähdetään vähän hehkuttelee. Hehkuttelee vähän koilosta ja
Hienostihan tuo näyttää. Näyttää hehkuva. Näin. Ikää. Ja sitten leikataan pumpulisoira. Pumpulisoira ja noin uloimmat kerrokset pois ja tuupataan pumpulia vastuksen läpi. Näin ikeen. Silleen napakasti ja näpsäkästi ja pistetään tuosta poikki ja tuosta poikki. Ja mulla ei ole sitten tässä tietenkään pinsettejä, mutta pumpuli tänne nesteen syöttökanavaan ohjaillaan tähän malliin. Näin. Näin, tähän tapaan. Tätä vähän liian iso meisseli tohon hommaan. No. Taitaa olla iso meisseli, vaan parempi meisseli. Näin. Saas nähdä, mitä tulee. Tuliko vähän liikaa vikkiä, sehän selviää hyvinkin nopeasti. Ja sitten vähän juissia. Vähän kostutetaan vastusta ja näin. Otetaan vähän zoom outtia ja pistetään tankkia kasaan. Eli sitten tämä höyrykammio ja lasiosasto ruuvataan kiinni napakasti ja näpsäkästi. Ja tässähän on muuten nesteen syöttö. Holesnäjät näkyy tuolla tankin sisällä. Kohta. Ja 3 milliä mahtuu juissia koneeseen. Tuupataan sinne nyt se 3 milliä kutakuinkin siinä ja sitten vaan kansi kiinni ja vainaja on nähty. Sitten avataan nesteen syöttöä vääntämällä tästä lasiosastosta ja tuolla näkyy toi hahalo, sikäli mikäli näkyy mitään, otetaanko vähän zoomia, niin jos näkyisi, niin se aukeaa toi noin ikään. Mahtokohan tulla mitään kameraa, mutta joka tapauksessa nesteen syöttö on täysin auki. Näin, ollaan valmiita mielettömään höyryttely. Herätti, kun häviää taas ajatukset, alkaa kohta hyppää laukalle tärvikka ja kohta taas kiroillaan. Mutta mennään tuonne yläkertaan, katsotaan kiroako se äijä vai höyrytteleekö se vaan ja pistää kiltisti revikan paketti. Mutta mennään yläkerran kuviin. No niin. Elikkä nyt on nesteen syöttökanava auki ja kaikki ilmat Sepposen selällään ja 1,6-millinen ilmablokki on nyt tellingeillä ja 1,1 ohmia näyttäisi vastusarvoksi ja 17 wattia. Katsotaan. Kyllä. Hienosti. Hienosti pöhisee ja vaikka laittaisi ilmaakin
ilmaa kiinni, niin käytännössä toi imuilman säätö on aika turha. Se, se ei hirveästi vaikuta tuohon niinku imuilmaan käytännössä, eli laitetaan ihan kokonaan kiinni. Siltikin pystyt vielä. Joo, ei merkittävää. Itse on tykännyt pitää imuilma täysin auki, koska toi keskiblokki määrittelee pitkälti sen ilman kierron siellä. Ja kahvikin on loppu. Mutta sanoisin, että imuilma on paljon miellyttävämpi kuin esimerkiksi sireenissä. Huomattavasti miellyttävämpi. Ja tämä on tosiaan 1,6 millinen blokki ja todennäköisesti on 1,2, kun laittaa, niin ilma alkaa olla sitä paljon tiukkaa, että sitä saa ihan tosissaan imeskellä. Tähän toi tippiosasto, kun tähän tämä hellyttävä punainen tippi tässä, niin tulisiko muuttaako toi paljonkin mieltymystä. Hyvin heteromainen punainen. Melkein tykkää tuosta pienemmästä imuilmatipistäkin. Tuo alkoi olla vähän tuosta sekametelisoppaa tuolla. Tämä on niinku ihan matchi itse asiassa sitä Tulhu MTL tämän Vaporesson Anon kanssa. Aika pieni. Tässä on Noisy Cricket 2. Ja tämä kompo on niinku matalempi kuin Cricket ja Kuuni yhteensä. Aika pieni paketti kyseessä. Kyllä. Lähinnä mä nyt tässä imainen tätä ja katson, että tuliko liikaa tuohon pumpuriin. Että tämä on hyvin tiukka imuinen on, että erittäin tiukka imunen, mutta erittäin hyvä MTL-tankki, paitsi ei jotain pahaakin sitten, eli siis, miten mä nyt sanon, että mitä mä kuitenkin sanon, no, oli miten oli, mutta ruusuihin ja risuihin sen verran, niin yksi risu on toi nesteen syöttö, kun se on nyt ihan tapissaan kiinni toi nesteen syöttö. Ja sitten lähdet kiertämään tätä lasia auki ja joudut kiertämään sitä lasia niin kauan, että toi pumpulit paistaa sieltä ja tulee toi slotti esiin. Niin tämän jälkeen tästä tulee vähän vaappu tästä. Totta kai tämä aukeaa vähän tämä lasiosasto tästä, niin tämä vähän vaappuu. Tämä ei ole niin kuin tästä vaappuu aika paljonkin tässä. Et tästä tulee tämmöinen niinku eloisa. Eli kun tämä on kiinni, niin tämä on hyvin kiinteä ja kompakti, mutta kun joudut avaan tätä lasia sen verran, että toi nesteensyöttökanavat aukeaa, niin tästä tulee vähän tänne vaapukkamainen. Mutta muutoin, en mä oikein muita risuja tästä keksi. Toi on hienoa, että toi optioita on tuossa toi 1,2 ja 1,6 ja sitten toi 3 millinen, kun se yksi oli. Näin hyvä muisti se on. Joo, 3 millinen. Eli hienoja optioita. Ja mararuuvajakin näyttäisi olevia tiivisten renkaita. Mutta tää on ihan miellyttävä MTL-tankki. Eli jos tykkäät tämmöistä tiukkaimuisemmista atomisaattoreista, niin kyllä mä uskaltaisin melkein suositella. Suomen maasta tätä toki ei mistään saa, mutta
silmät auki ja netti auki, niin kyllähän näitä löytyy mistä vaan. On melko tiukka ilmoinen silleen, että siinä, että onko liian tiukka, että kolmonen ei varmasti ole, mutta 1.2 on niin, että alkaa särkeen päät. Mutta tämä oli tässä pitkälti täyttä höyryä päälle osio 2. Ja nyt on 2 MTL-tankkia ollut revikassa ja katsotaan, mikä on osio 3 aihio, mutta onko se vielä MTL-tankki vai onko se jotain muuta? 1 MTL-tankki vielä löytyy tuosta, mutta katsotaan, olisiko jotain muuta tiedossa seuraavaksi. Mutta oli se nyt sitten Tulhu, oli se Taifuni, C4, Keippari, Kuuni, ihan mikä tahansa. Niin kaikkein tärkeintä tässä joka tapauksessa ihmiset on, että muistetaan pysyä höyryissä ja pysytään kovana ja mennään täyttä höyryä päälle. Kyllä, juurikin näin. Pistetään latinapakettiin ja kiitellään ja palataan asiaan.